kirja lähti sille liikkeelle, että Markku Jalva, joka on tämän kustantaja, niin otti mun yhteyttä. Tunsin Markun vanhastaan ja Markku tiesi, että mä oon historiasta kiinnostunut. Jalavalla on ollut tätä sarjaa aikaisemmin ulkomaisia kirjoja tässä vasta alkaville edistyville sarjassa kaiken maailman Tsekevaaraa ja muuta. Ja sitten se kysyi, että kiinnostunut mua tehdä tämmöinen kotimainen vasta alkaville edistyville kirja. Ja ehdokkaina oli sitten Kekkonen tai Mannerheim. Ja musta tämä Kekkonen oli jotenkin mielenkiintoisempi hahmo siinä mielessä, että en sitä sano, etteikö Mannerheimistakin voisi joskus tehdä, mutta ensimmäisenä tartuin mieluummin tähän, että mä olin jonkun verran tutkinutkin sitä sen 20-30-lukua, kun se oli etsivässä keskuspoliisissa ja sitten sisäministerinä taisteli IKL vastaan, että siinä oli tämmöinen mielenkiintoinen lähtökohta. No siinähän on kokonainen historia.